Legendan ajanlaskun alussa, herrain vuonna 1337, urheita sankareita oli harvassa. Kaikkein uljain aarre, se paras, oli kateissa, eikä Itämaan päällä kulkenut ketään niin rohkeaa, että olisi tohtinut lähteä etsimään kalleuksista suurinta, Itämaan värikkäin. Mutta toheloin, velho oli tuskissaan, koska aarre odotti edelleen löytäjäänsä. Tietäjän mielessä oli vain, mistä löytyisi tarpeeksi rohkeita miehiä. Mistä löytyisi tarpeeksi rohkeita miehiä? Niinpä suuri velho otti esiin taikamaljansa ja alkoi etsiä sankareita. Typerät, hyödyttömät, sunnuntai-sankarit. Kohta germaanikääpiötkin kelpaavat. Oh no, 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 no. Hyrrinin karvat sentään! Nyt näkyy! Eiväthän nämä kummoisilta sankareilta näytä. No, saavat kelvata. Niinpä velho alkoi taikomaan kolmikkoa tulevaisuudesta. Alimeelus Tuomas, Miikka juoskaa rupisematta, omas kolossi kartongista. Oh no. Abrakadabra, alakatsei, hemmonger på dagen måste svettas där! Sinä. Kaameen kopla. Joulupukki tulee! Tervetuloa pimeälle keskiajalle. Minä olen suuri velho Daniel Nathaniel Andersson. Se on DNA-velho. Oikene! Minä en kutsu nuoria, raavaita ja kauniita miehiä kotiini huvikseni. Teille on tehtävä. Teidän 3 tulevaisuuden sankarin on määrä lähteä hakemaan parasta. Mut mikä on parasta? Parasta on, että otatte tehtävän mukisematta vastaan. Tai saatte tuntea velhon hirvittävän vihan. Joo, kai me otetaan. Tässä on teille taikamokkula. Sillä saatte minun yhteyden, jos tarvitsette apua tai haluatte muuten vaan rupatella. Olen aika yksinäinen. No niin, menette ja haette parhaan. Mikä on paras? Paras on paras. Menette, noudatte, kohtaatte kaikki maailman kauheudet ja hirveimmät syöverit. Lähetän teidät nyt matkaan. Suuri velho DNA otti taikatikkunsa esiin ja valmistautui matkaloitsun manaamiseen. Sylirimsis, sulurumsis, hopsula, topsula, hei! Mikä onkaan raavaiden sankareidemme kohtalo? Miten käy Sir Tuomaksen, Sir Miikan ja Sir Thomaksen? Eikö Itämaasta todellakaan löytynyt kauniimpia ja rohkeampia kuin nyt matkaan lähetetyt? Kuka puhalsi velhon luolassa saippua kuplia? Vihjaako pinkkisavu pieleen menneestä taijasta? Kuka on tämä mystinen velho ja mikä on tämä vielä mystisempi tehtävä, jonka vuoksi kolmikko on tuotu menneisyyteen? Pystyvätkö sankarimme kohtaamaan kauheudet vai meneekö puppu kalsareihin? Vai onko heillä kalsareita laisinkaan? Mahdoinkohan juuri tehdä ison virheen?